Joo, kiitos ja kiitos kutsusta tulla tänne. Ihan mielenkiintoista tulla tämmöiseen pienempään porukkaan puhuun tästä talvipaketista ja niin kuin valmistusta. Ehkä mulle tuohon ensimmäiseen osuuteen varsinaisesti mitään kalvoja, mutta mä, tai mitään esitystä, mutta voin tietysti kertoa, että mikä tieto meillä on niistäkin asiasta. Tietysti yleensä niin kuin mä oletan, että ihmiset ehkä tuntee pääosin niin kuin EU-päätökset koko prosessin, mutta siinä täytyy niin kuin aina muistaa, että siinä on niin kuin keskeiset toimet on tietysti, että komissio aina valmistelee. Komissio on ainoa, jolla on mikään aloiteoikeus. Että se on niin kuin siinä mielessä, että se on niin kuin, että kaikessa valmistelussa komissio on tietysti keskeinen. Ja sitten niin kuin, kun nämä tämmöiset vaikka direktiivit, nämä yleensä normaalia lainsäädäntömenettelyä, joka tarkoittaa yleensä, että siinä on niin kuin kaksi, eli Euroopan parlamentti ja sitten jäsenmaista koostuva neuvosto, jossa on sitten niin kuin jäsenmaat edustettuna, niin niistä tarvitaan toisesta enemmistö ja toisesta niin kuin määräenemmistö, joka siis tämä jäsenmaa, se on niin kuin aika monimutkainen laskentasääntö, mutta joka tapauksessa esimerkiksi tämän paketin niin kuin nämä lainsäädäntömenettelyt ainakaan toistaiseksi, niin ei edellytä mitään yksimielisyyttä. Esimerkiksi sanotaan, että jos lähettäisiin vaikka hiiliveroa säätää, kaikki aina esittää, että ilmastonmuutoksen torjunnassa hiilivero on kiva, mutta se on yksimielisyyttä, niin ei taida onnistua EU-päätöksenteossa. Että on aina niin kuin hyvä muistaa, että nämä tämmöiset, että mitä lainsäädäntömenettelyä käytetään, mitä pohjaa, se on hirveän tärkeää. Koska siinä tietysti neuvottelussa etsitään sitä tasapainoa, että tarviiko etsiä jotakin jonkinlaista enemmistöä, koalitiota, konsensusta vai jos joku edellyttää yksimielisyyttä, niin se on lukkot mahdotonta. Mutta että ehkä niin kuin tämän talvipaketin ja ehkä mä niin kuin itse tietysti tunnen tuon uusiutuvadirektiivin parhaiten, niin sen aina muistaa, että tämän tausta on kauhean kaukana. Eli jo totta kai niin kuin suuri osa varsinkin noista, jotka niin kuin toi energiatehokkuus ja toi uusiutuva energiadirektiivi, ne on osa, ehkä voi sanoa, että ne on osa sitä jopa Pariisin pakettia tai ilmastonmuutoksen torjuntaa, eli tähdetään vähähiiliseen yhteiskuntaan, se on varmaan siellä taustana. Mutta muuten toi paketin tausta on varmaan ehkä tämä sähkömarkkinaosuutta lukuun ottamatta on 2013 ja komissiolla oli jo tämmöiset tiedonannot, että minkälaista ilmastoenergiapolitiikkapakettia puitteet pitää olla 2030. Se on jo semmoinen niin kuin ensimmäinen tausta. Ja sitten se seuraava askel oli varmasti, että mikä pitää olla päästövähennystavoite, mikä pitää olla uusiutuvien osuus ja mikä pitää olla energiatehokkuus. Ja se on jo 2013 itse asiassa niitä jo silloin keskusteltiin. Mutta sitten ne keskeiset linjaukset varmaan tehtiin Eurooppa-neuvostossa, siis eli Euroopan niin kuin päämiesten kokouksessa 2014 lokakuussa. Ja silloin tuli just nämä päästövähennystavoitteet, -40 2090 tasosta uusiutuvat vähintään 27%. Ja silloin jo linjattiin se, että esimerkiksi uusiutuvan energian osuuksia ei allokoida jäsenmaakohtaisesti, vaan se on yhteisötasotavoite. Se on niin kuin jo sieltä niin kuin 2014. Sitten siinä on niin kuin sen jälkeen komission valmistelusta uusiutuvan osalta, niin siellä on vaikka kuinka paljon erilaisia selvityksiä takana. Siellä on siis massiivinen määrä erilaista konsulttiselvitystä ja komission omaa selvitystä, koska se on hirveän laaja paketti. Sitten siinä on tietysti erilaisia virallisia konsultaatioita, nettikonsultaatio, mihin niin kuin jäsenmaat ja kuka tahansa voi osallistua. Ja sitten siellä on epävirallisia erilaisia valmisteluryhmiä, hirveätä loppausta vielä, sekä jäsenmaat että erilaiset eturyhmittymät. Ja sitten siinä tulee, ja sitten komission sisällä, mä vielä voin sanoa ehkä tuon Junckerin komission valmistelu poikki ehkä jonkin verran aikaisemmista. Ensinnäkin siellä on niin kuin Junckerin komissiossa on paljon näitä varapuheenjohtajia, joilla ei ole niin kuin tämmöistä varsinaisesti yhtä sektorikohtaista vasta, ei ole esimerkiksi energiakomissio.
vaan siellä varapuheenjohtajat, jotka voivat koordinoida aika isoja kokonaisuuksia. Esimerkiksi niin kuin tässä talvipaketissa, ainakin tuon uusiutuvan osuudella, niin siellä on sekä pääsihteerillä iso rooli, että siellä niin kuin komission sisällä on ollut erilaisia ryhmiä. Että se ei ole mitenkään yhden esimerkiksi energiapääosaston valmistelija, vaan valmistelema, vaan se on tosi laajalti sielläkin tehty. Et se on ehkä semmoinen niin kuin taustana, että se on osittain aika sotkunenkin kokonaisuus, koska se on täynnä mitä kummallisempia asioita, että komissiota ei osaa selittää, mitä ne on. Siis me ollaan ihan oikeasti käyty ihan niin kuin nimenomaisesti kysymässäkin, eikä ne osaa vastata moneen kysymykseen. Se on niin tietysti se niin kuin asia, että kun sitä valmistellaan totta kai niin kuin samalla lailla kuin virkamiestasolla, mutta se loppu sieltä on paljon hiottu poliittisessa kabinetissa. Se on niin kuin, että tuolla on vasta tuo uusiutuva direktiivi oli loppuna, ja niin kuin siellä tuli muutoksia niin kuin siellä kabinetissa ihan loppuna. Niin se on sitten sen näköinen, mitä se on. Mutta joka tapauksessa, kun tuo paketti tuli, siis tuo talvipaketti, ja se nimellä se edelleenkin on, niin tuli tuossa sitten marraskuussa, niin se tietysti on hirveän massiivinen paketti, enkä mä tiedä, onko sitä vieläkään kukaan lukenut kaikki ne vaikutusarvioinnin kokonaan, että kertokaa, jos olette. Mä en ole vielä ketään kuullut. Se on kyllä, koska tämä on. Niin joka tapauksessa sehän on niin kuin varmaan isoimpia lainsäädäntöpaketteja, mitä kerralla on tullut, ja varmaan aiheuttaa myös osittain niin kuin ongelmia, että miten toi menee sen koneiston läpi. Eli tuossa varmaan sellaiset selkeät yhtymäkohdat on tietysti toi uusiutuva energiadirektiivi, energiatehokkuus, toi hallintomalli, asetus ja uusiutuva energia on aika naimissa keskenään, ihan samalla lailla kuin toi sähkömarkkinapaketti. Sillä on aika paljon yhtymäkohtia tuonne uusiutuvan energiadirektiiviosuuksiin. Mutta miten tätä on sitten lähdetty tuolla näitä ehdotuksia käsittelemään, niin parlamentin puolella varsinkin toi Tatu voi kertoa tietysti, että miten se on niin kuin alkanut tuon sähkömarkkinapuolen osalta, mutta parlamentin puolella mä nyt lähinnä kerron tuosta uusiutuva energiadirektiivistä, niin se on ensinnäkin, siinä on edelleenkin, kun parlamentillahan on niin kuin monta komiteaa. Siellä esimerkiksi niin kuin ympäristö, siis toi niin kuin valiokunta, siellä on ympäristövaliokunta ja sitten tietysti energia-asiat pääsääntöisesti kuuluu semmoiselle niin kuin ITRElle, joka on teollisuustutkimus- ja energiavaliokunta. Niin esimerkiksi niin kuin uusiutuva energiaosalta ei ole edes toimivaltaa niin kuin vielä päätetty, että missä on vastuu tällä ITRellä ja onko ENVillä vastuuta. Ja siinä haluaa vielä vastuuta toi liikennevaliokunta ja AKRI, siis niin kuin maatalousvaliokunta. Kaikki haluaisi niin kuin tuosta uusiutuvasta energiasta palaan. Eli sitä tänne ei ole päätetty. Mutta joka tapauksessa päävastuu on siellä IFTE-valiokunnassa, ja siellä on sinänsä raportööri, siellä on aina parlamentissa aina tulee raportööri, joka niin kuin vähän draftailee sitä ja vetää, niin se on jo valittu, se on espanjalainen sosialisti, ja sitten siellä on niin sanotut varjoraportöörit, eli jokaisessa poliittisessa ryhmässä on varjoraportööri. Kaikki ne on valittu. Mitä tarkoittaa varjo? Varjo. Ne on siis, ne varjot tekee sitä, että jokaisella poliittisella ryhmällä on aina niin kuin varjoraportteja. Että on pääraportteja, joku puolue saa, mistä uusiutuvaa on ollut tosi intohimojen kohde, että mikä puolue saa. Ja se menee nyt tosiaan. Se on eri asia, jos ne menee. Miten se varjo tekee? Se koordinoi niin kuin oman puolueryhmän kanssa. Miten ei tarvitse tehdä yhteistyötä? No se on tietysti niin, että vaikka on varjoraportteerikin, se on kuitenkin niissä niin kuin parlamentin sisäisessä neuvottelussa aina tähdetty, että ruvetaan ihan oikeasti. Mutta kun siinä on joka tapauksessa vaikka on niin kuin raportteita ja varjoraportteja, niin jokainen parlamentaarikko voi laittaa joka tapauksessa oman muuttuun. Että se on aika kaoottinen prosessi, kun joskus niin kuin niitä katsoo, kun niitä voi olla vaikka 1000. Mä olisin äänestyslistoja katsona ihan kaoottinen.
Voiko ne itse olla oikeasti perillä niistä? Mitä? Voiko ne itse enää olla perillä niistä, että mistä ne äänestää? Ei, ja, mutta siinä mielessä se on niin kuin totta kai sitten niin kuin tulee tällä raportoijilla, varjoraportoijilla ja ryhmillä, niin kuin niillä tulee olemaan iso rooli. Mutta joka tapauksessa tämä raportööri on se, joka laatii sen semmoisen jonkun pohjan siitä. Mutta siis tässä parlamentin tavoitteena on äänestää ensimmäisen kerran siis täysistunnosta jossakin loppuvuodesta, koska uusi tuvat esimerkiksi. Onnistuuko se, niin se on niin kuin eri. Kuulee se luulussa ajat, mitä liittyy tähän tosiaan. Niin. Siinä on Litran kokous 30. Joo. No siellä nyt katsotaan, että mikä se on. Ja sitten siis kyllähän sielläkin samalla lailla kuin meillä eduskunnassa tai muuta, niin totta kai niin kuin pakko saada jotakin niin kuin kompromisseja. Ja silloin näillä raportteilla ja varjoraportteilla. Mutta se on vasta niin kuin ensimmäinen vaihe, koska sitten kaikkien niin kuin tietysti kun samaan aikaan jäsenmaat neuvottelee tästä. Ja tässä tietysti päävastuu on niin kuin energianeuvostolla ja käytännön neuvottelut alkuvaiheessa tapahtuu energianeuvoston alaisessa energiatyössä. Tänään on energiatyöryhmän kokous, jota käsitellään vähän kolmannen kirjekkiivet, mitä käydään ensimmäisen kerran niin kuin vähän artiklakohtaisesti läpi. Mutta siinä ehkä sitten sanotaan, että käydään ihan tavallaan niin kuin virkamiestasolla, katsotaan, että jäsenmaan kantoja kartoitetaan, kauhean monella ei ole vielä mitään lopullisia kantoja tänne, ja se on aika alustavaa vielä, tämä aika kauhean paljon jäsenmaillekin. Niin katsotaan ensinnäkin, että katsotaan, että puheenjohtajamaa yrittää kartoittaa, että missä mennään, ja sitten ehkä ruvetaan tekemään niin kuin kompromisseja. Meillä ei ole tarkkaa aikataulua. Komissio haluaisi, että tätä käsiteltäisiin uusiutuvan energian direktiiviikin niin mahdollisimman pitkälle tämän vuoden aikana, mutta ei meillä ole tietoa. Meillä on tapaaminen esimerkiksi ylihuomenna Viron kanssa, joka loppuvuodesta puheenjohtaja, että miten ne aikoo käsitellä sitä uusiutuvan direktiiviä. Että miten siinä on, mutta joka tapauksessa niin kun komissio tietysti haluaisi, että neuvosto jo kanssa tekisi jotain niin kuin kantoja jo tämän vuoden loppuun mennessä, mutta en osaa sanoa, koska tämä on ihan oikeasti vaikea paketti. Mutta että yleensä sitten niin kuin parlamentin ja neuvoston kannat, ei ne mene yksi yhteen suinkaan, niin sen jälkeen alkaa nämä niin kuin loputtomat sovittelut, että koska tämä niin kuin lopputulos on selvillä, onko se 2018 vai 2019. Kysymys, kun tämä tuli paketin aloittelu maalittu, tämä jatkokäsittely ilmeisesti menee yrittää saada jo pakettia? Niin, siis nythän on niin kuin tässä semmoinen asia, että komissio tietysti, koska ne esitteli paketin, ne haluaisi, että ainakin tuossa on niin kuin tietysti tuo energiatehokkuus, hallintomalli, uusiutuvat ja varmaan osalta sähkömarkkinat, ne menisi pakettiin. Mutta taas sitten niin Maltan on alkanut paljon enemmän kuin joka on puheenjohtaja. Tällä hetkellä se pyörittää paljon enemmän energiatehokkuusdirektiiviä. Ja sitten ruvennut varmaan komission painostusta pyörittää nyt sitten kuitenkin näitä niin kuin, tätä esimerkiksi tätä uusiutuvaa hallintomallia ja kaikkea vähän. Mutta se on puheenjohtajamaan käsittää. Ja tämä on, niin, on siinä mielessä niin kuin vähän on, että uusiutuva energiadirektiivi, sähkömarkkina, toi paketti ja hallintomalliasetus. Varsinkin toi hallintomalli, jossa on kaikki nämä niin kuin säännökset, se on niin kuin aika hankala, jos se ainakin jotenkin niin kuin aina itse ajattelee, että se melkein pitäisi olla viimeisenä, koska nämä kaikki muut syöttää. Mutta tämä on ihan oikeasti, tämä on jo puheenjohtajamallekin tosi hankala, että missä sen ajan löytää, koska nämä on tosi vaikea. Joo. Sopimusta niiden kaikkien välillä johtaa. Kyllä. Ja sitten mä voin sanoa, että kun siellä on siis niin kuin jäsenmaat, niin ei jäsenmailla on siis niin kuin eri asioista hyvin eriäviä kantaa. Ei tämä mikään helppo ole. Että mistä tulee semmoinen, että mä ajattelin pelkkää uusiutuva direktiivi, jos on niin kuin kaikkea mahdollista, niin kyllä se on niin kuin mielenkiintoista nähdä, että mikä se niin kuin, sieltä niin kuin neuvostosta, minkälainen niin kuin
minkälainen niin kuin paketti tekemään. Ei ole helppo. Tämä niin kuin kysymys tähän prosessiin liittyen on se, että sähkömarkkina-asiassa on kaksi eri asiaa. On tuo direktiivi ja asetus. Mikä niiden välinen ero on? Siis mikä on asetus ja direktiivin ero, kun ne on aika pitkälti saman sisältöä? Siis jos mä saan teorian kannalta, siis mä voin sanoa, että Euroopan oikeudessa on niin kuin paljon sellaisia, jotka rikkoo tätä, niin periaatteessa asetus velvoittaa suoraan niin kuin yrittää. Sitä ei tarvitse niin kansallisesti toimeenpanna periaatteessa. Melkein aina asetukset joudutaan jollain lailla paneelimme täytäntöön kansallisesti. Ne velvoittaa suoraan. Direktiivit edellyttää yleensä, että ne niin kuin transponoidaan tavalla tai toisella kansallisesti, että niissä on semmoista niin kuin ehkä enemmän liikkumattomaa. Mun mielestä käytännössä se raja on nämä. Että direktiivissä on usein niin suoria säännöksiä, että niihin voi esimerkiksi niin EU-tuomioistumista vedota suoraan. Vaikka ei kansallisesti tehtykään. Ja sitten se, että kun ennen ne oli niin kuin väljempiä, että kun mä olen vaikka itse paljon ollut neuvottelemassa direktiivejä ja paljon ollut myös tehnyt toimeenpanolainsäädäntöä, niin, niin nykyisin komissio valvoo artikla kohta kohdalta, että mistä on teiltä. Mutta siihen verrattuna, mitä se oli vaikka 90-luvun lopulla, mitä se on nyt, niin se on ihan direktiivi rupeaa välillä vähenemään. Mutta tämä on siis sinänsä, että asetus on aina ihan suoraa, että, mutta tämä on tämä niin kuin periaatteinen teoreettinen tausta siihen. Joo, ei ole mitään oikeastaan tekemistä sen sisämarkkinan kanssa. Siis, ei niin joo, että koska esimerkiksi sisämarkkinalainsäädännöstä suuri osa itse asiassa on direktiivi. niin. Että tavallaan, että asetuksia on semmoisia, että se on niin kuin mitään liikkumatilaa. Mutta ennen kuin suuri osa niin kuin sisämarkkinalainsäädännöstä on direktiivi. Mutta tosiaan, että koska tämän paketin oikea lopullinen sisältö on, niin en lähde arvailemaan. Mä oon vaan laittanut tuohon joskus kirjoittanut aikaisin, tämä on 2018. Se on ihan varma, että 2017 ei ole. On komissiolta niin kuin komissio, joka tietysti jutellut, on puhuu 2019, mutta kun meillä on niin kuin, esimerkiksi yksi uusiutuva direktiivi, joka koski pelkkää biopolttoaineista ja jotakin maankäytön muutoksia, niin oliko se 4 vai 5 ehdotuksista lopullisen, siis ettei näistä tiedä. Mutta 21 pitäisi olla voimassa niin direktiivi ja kansalliset lainsäädännöt. Joo, tämmöistä. Ja sitten alkaa nakuttaa heti, kun yleensä tuli parhaat joskus muistutukset. Me ollaan saatu, kun on pitänyt niin kuin vuoden alusta niin kuin olla voimassa, niin me ollaan saatu ennen vuodenvaihdetta jo ensimmäinen niin kuin muistutus, että te ette ole vielä ilmoittaneet, kuinka te toimeenpanu. Että kyllähän tämä aikataulu siis tuommoiseen pakettiin ja sen toimeenpanoon, niin se on... aika vaikea. Mutta ehkä se tuo taas painettakin siihen, että jäsenmailla tehtyä. Mutta esimerkiksi niin kuin tässäkin, niin nyt tietysti kun britit lähti pois, että esimerkiksi niin uusiutuvan energian osuudella siellä niin kuin selvästi semmoista, mitä minä sanoisin, että parin tyyppisiä niin kuin maaryhmiä on varmaan niin kuin tämä Saksa, Ranska, ja niin kuin vetonen, että ne haluaa kunnianhimoisia uusiutuvan tavoitteita, yleensä energiatehokkuutta, aika niin kuin sitova, varsinkin Saksa. Ja sitten niin kuin britit oli toisesta päästä. Britit ehkä Hollanti. Ja sitten aika paljon näistä, niin kuin, näistä niin kuin uudemmista jäsenmaista, jotka on sitä, mitä tietysti on kaupunut. Että mistä se tasapa? Nyt kun britit lähti, niin mikä se on sitten tämä Visegrad-maisten, niin kuin, että mikä se niiden koalitio on. Ja tuossa niin kuin on kaikissa, niin kuin on se direktiivi osoissa, on eri asioita, että ei siellä niin kuin sanotaan, että jäsenmaiden niin kuin erilaiset koalitiot varmaan vaihtelee pikkusen asioita. Pohjoismailla mitä yhteistä niin kuin ääntä tai rintamaa meistä?
meidän Ruotsin kanssa aika paljon on, Tanskan kanssa. Siis totta kai niin kuin, me niin kuin vaikka ihan tyypistä, vaikka uusiutuva energiadirektiivistä, meillä oli viimeksi puhelinpalaveri noiden kanssa, noiden niin kuin Pohjoismaiden kanssa, oli varmaan olisi ollut viime viikon perjantaina. Siinä niin kuin lähinnä niin Norja tietysti aina seurailee, mitä muut tekee, mutta kartoitetaan, että missä on, mutta että nämä yleensä niin poliittisia asioita, että semmoista niin kuin yhteistä yhteispintamaa ei yleensä löydy, että ne on niin kuin asiakokonaisia. Esimerkiksi niin kuin Tanska on, Ruotsin kanssa me ollaan aika usein aika samanlaisia, mutta Tanskalla jo on jo vähän erilaisia näkemyksiä. Ja sitten muutenkin, niin kuin sanotaan, että se on usein voi olla kauhean hyödyllistä, niin että siinä niin kuin näistä isoista jäsenmaista niitä kumppaneita, koska tota, jos niin kuin ainakin osassa asiasta pääsee niitä B-saa, niin on paljon helpompaa. Että kun eihän niin kuin Suomen Ruotsi äänestetä mihinkään, mehän ylikävellään mennä tuun. Että sen takia minua niin kuin ensin niin ollut kaikki keskustelu, että kyllä se täytyy niin kuin muistaa, että jotenkin niin kuin, kyllä melkein, että jos pienehköt maat saa jotakin johonkin, niin se on hirveä. Että jotakin, että kyllä siihen tarvittaisiin aina niin kuin, että kiva saada niin kuin joku iso kaveri. Että kyllä se aika arvotonta on, siis että tuossa niin kuin nykyisessä, että kyllä mekin niin kuin erilaisia niin kuin ryhmittymiä etsitään, että ollaan jossakin porukoissa ollaan niin sanottu, että jos on niin kuin Tarsta ja Ranska ja jossakin ollaan taas joku muun porukan kanssa, että kyllä tämä vaikeaa on. Ei mitään sellaista. Mutta tota, mä en tiedä, tämä varmaan riittänyt tämä prosessi, että nyt siis 21 eteenpäin tämä on jo käytäntö ja tänään tulee jo vielä yksi hallitus tuolla. Kyllä. Ja kyllä mä niin kuin sanon, että ihan henkilökohtaisesti, mutta kun on niin kuin toi kansallinen strategia ja sitten on tämä paketti, niin pikkus on miettiä.